pisteeseen. Suorituspisteessä on ajanottaja 4 kappaletta. Siellä on tämmöinen pieni osa, mikä teidän pitää tehdä käsikieltäen. Kun te siirrytte tuonne työpisteeseen, te olette valmiina työpisteessä. Nämä ajanottajat ovat valmiina, minä huutan he. Jonka jälkeen te aloitatte sen työn, te kasaatte kuvan mukaisen työosion, jonka jälkeen siinä välissä, kun se on tehty, nämä tuomarihenkilöt huomioivat, että ok, jonka jälkeen se puretaan, ja kun se on purettu kappaleiksi, kello napsataan. Sarvi. Mielestä ihan sarvin muoto. Tuo on ihan sen yksi sarvi. Näin. Onko? On. Oikein. Okay. Yes! Eli 26 sekuntia. Ei huono, ei huono. Että tosi hyviä, paras. Käytetään. Joo, se on pohjaa asti, että se kun kaiken käy. Paljon se... Eikö sillä takapenkillä ainakaan? Mikä se? Minä! Minä osaan! Mitä kyllä autokorjat?